No hei hei, hyvää Suomi-keskiviikkoa kaikille ja tervetuloa seuraamaan Shakin JSM eli joukkue Suomi-mestaruusturnauksen helmikuun 9. päivän peliä, jossa pelasi Harri Mansner vastaan Teemu Topi Hulmi. Ja Harri Mansner miekkailee SK Ninjassa ja sitten taas Teemu Topi Hulmi pelaa Turun Työväen Shakkikerhossa. Ja tää on SM-liiga-peli eli korkeita liikaa tasoa. Ja tämä on Harri Mansnerhan muutama vuosi sitten kohdutti suomalaista sakkiväkeä nousemalla todella nopeasti hienon fidemestarin titteliin. Ja hän on tosi kova pelaaja ja Teemu Topi Hulmi on monta vuotta ollut Tutsin kantavia voimia JSM-sarjassa. Niin mielenkiintoista katsoa, miten tässä käy. Ja tämä on siis pelattu Turussa. Ei, kun tämä on pelattu varmaan tuolla Salossa, siellä missä minäkin olin, mutta eri matsissa. Joo, sotilas tuli D5, eli D5, tämä on ihan tätä peruskauraa. Nyt tämä lähti tälle slaavilaisille. Ja molemmat pelaatetaan sille aika aktiivisesti. Valkoinen ei tee sitä, mitä jotkut väittää, että mitä inhotaan, eli pelataan vaihtoslaavia. Eräs suomalainen kansainvälinen shakkimestari, joka on melkein sukua ulusalle lentopalloilijalle Sammelvuolle, no ei ole, mutta Sammelvuo, niin hän on tästä tehnyt Suomen Shakkin erittäin ansiokkaan artikkelin tuossa ja 4-5 vuotta sitten tai jotain. Niin, mutta vaihtoslaavista siis, ei tästä. Ja tämä on tämmöistä ihan, tätä on pelalla ihan kovilla tasolla. Mä katselin, ketkä tätä on pelannut, niin sieltä löytyy sellaisia ihan maailman kärkipelaajia. Ja tämä Valkeinen saa tässä lähetti parin. Mutta Mustalla on erittäin hyvä ja tämmönen, Mustalla on erittäin hyvä sotilastruktuuri ja nyt tässä on se hyvä Mustan kannalta, että sillä ei ole sitä niin sanottua huonoa lähettiä. Ja Musta voi jossain muunemmissa toivoa saavassa jotain peliä täällä H-linjalla. Eli tää on ihan Valkean pientä etua, mutta ei mitään ihan maata mullistavaa. No niin, Valkea kehittää nappula tälleen, tätä on pelattu. Tässä tää Daami C2 on aika harvinainen, tässä oli pelattu sen sijaan enemmän Torni C1 ja G3, kun mä vähän kattelin. No, mennään sitä avauksesta eteenpäin. Tässä on tosi kovas luutun pelannut tällä lailla. Tullut lähti D6, Dami D7 ja pitkä linnakin on tässä mahdollista pelata vissiinkin. Ja Valkea pitäisi olla vähän parempi peli. Silloin lähti pari, jos keskusta aukeaa ja näin, niin pitäisi olla pikkasen etu, mutta nämä on vaikeita, Mutta Musta lähti pelata tällaista Dami C7. Ihan ovella ajatus, ei siinä mitään. Ja nyt on todella syvällinen uhkaus, eli uhkaa täältä voittaa sotilaan. Ei siis mitään syvällistä. Valkea pelaa H3. No Musta pelaa lähettiin siis, koska tässä Musta selvästi vähän odottelee, että mihin se Valkea alkoi tornittaa. Ja sit se rupeaa actionia tässä tekemään. Tässä voisi pelata ehkä lähetin D3 ja sillä lailla pyrkii tuohon ennen kaikkea panostaa siihen, että pääsisi pelaa ehkä E4 tässä kohtapuoleen. Mutta tietysti ensin tehtäisiin ehkä tornitus ja sitten vasta avataan keskusta. Se on semmoinen yleinen perusperiaate. Ensin kukku pois keskustasta ja sitten ruvetaan ehkä availemaan sitä. Mutta tässä voisi pelata, tai sitten mä haluaisin vähän vertailla, mitä tässä tapahtuisi, jos tulisi tämä. Mutta toisaalta ei tässäkään, kun Valkea ei ole tornittanut, niin miksi Musta nyt laittaisi pelaa G5. No, katsotaan, miten peli meni. Tuli lähtien 2. Sitten tuli torni sekaisin, Musta vähän odottelee. Ja nyt kun Valkea päätti tehdä tornituksen lyhyesti, tässä ei ollut mitään pakkoa tehdä lyhyttä tornitusta kyllä, niin tämä ei ehkä ole edes sille ihan paras idea tässä. Koska nyt, niin kuin hyvin tyypillistä on näille tämän tyyppiselle sotilastruktuurille, että Musta vaihtaa ja sitten se Musta voisi lähteä täältä G5 hyökkäämään, niin se on silleen vähän huono verrattuna pelijatkoon, kun pelijatkossa Valkoinen pystyy lyömään tuonne D5, niin se voi avata enemmän peliä ja näin, niin tässä tämä keskusta, vaikka Valkea saa sotilaat keskustaan, niin Valkea ei sitä niin vaan pääse avaamaan niin helposti kuin pelissä. Niin tämä olisi voinut olla ihan mielenkiintoinen, että ensin lyödään kerran ja sitten pelataan G5, mutta tässä oli heti G5. Tässä nyt jos Valkoinen haluaa, se voi mennä lyömään tuonne D5. Ja jos se lyödään C:llä, niin täällä voi tuoda nappulaa tänne C-linjalle. Tässä on ihan mielenkiintoinen muoni, mutta jos Musta nyt pitää kiinnittää sitten G4 ideasta, joka ei ole hyvä, siis tässä pitäisi palata Daami B8, mutta jos se pitää tästä G4
mahtavasta hyökkäysideasta kiinni. Huomatkaa siis, että sitä ei parane lyödä, koska täältä tulee kahden siirron shakkimatti. Se on ikävä homma, jos semmoinen pääsee tuikahtaa. Niin valkeen voi pelata tästä tämmöisen kauniin daami D1. Ja nyt jos tulisi tonne lyönti, niin ratsulle D5 jälkeen, niin valkee tätä alkaa viemään tätä peliä aika lailla. Eli musta kukku keskellä ja valkeen hyökkää. Ja tämä ei vaan toimi mustalle tällainen. Eli sitten daami D1 jälkeen pitäisi sitten tehdä jotain muuta, mutta jos sitten väistää, niin sitten me voidaan taas lyödä lähetillä G4, niin ne ei vaan oikein toimi. Niin tota, niin taas ei lyö D5, jos mun oli ihan hyvä. Ja jos tulee ei lyö D5, niin sitten taas valkoinen, jos se haluaa, niin se voi lähteä avatta peliä tai pelata tornia C-linjalle, mutta kuitenkin niin tota, vaikka E4, niin tämä on aika tyypillistä, kun vastusta jättää kumput on keskellä, niin yritetään avata sitä keskustaa sitten, kunhan meidän oma kunkku on turvassa. Eli tota, näin. No nyt tuli ehkä silleen vähän huonokko siitä valkea, että valkea nyt rupesi heti pelaa E4, mutta tämä ei ole vaan niin tehokas. Mutta tässä, hieman yllättäen, mä itsekin yhdessä SM-kisan pelissäkin, niin jotenkin välillä mä unohdan, kun on tämmöinen tilanne, että voisi syödä sotilaalla ja ratsulla, että se ratsullakin voisi tosiaan lyödä. Koska sotilaalyönti ei ole niin hyvä tässä, koska se lyö sotilaalla, niin sitten valkea voi lyödä tuolta sotilaan ja lähetillä, ja sitten tässä on edelleen tämä on vähän heikko, tämä on valkeille parempi. Mustahan voi lyödä sen ratsulla suoraan, jolloin tämä lähete tulisi suojaa sotilasta. Tämä on sitten ihan pelikelpoista mustalle. Itse asiassa aika hyvä mustalle, koska musta saa tästä hyvät hyökkäykset ja aikaiseksi. Ja tota, voi nyt pelata G4 ja tässä on nyt valkeilla pikkasen vähän kysyttävää on sinänsä, että mistä se aikoo valkea nyt tästä avata peliä ja saada omaa hyökkäystä. Että tämä on ihan kiva asema mustalla tämmöisessä tilanteessa, mutta E4 tuli, nyt olisi voinut lyödä sen ratsulla, niin tuli sen sijaan G4, ja tämä on vähän huonohko. Nyt musta pelaa E5, ja sitten ratsuun pitäisi onkin siirtää, vai pitääkö? Se on se hyvä kysymys, pitääkö sitä siirtää? Tässä olisi ollut erittäin mielenkiintoinen muunnelma, jossa mä tein kyllä aika vähän liian pitkät muunnelmat, mä laskin tätä 15 siirtoa eteenpäin, elikkä koska tässä asema huutaa, että voisiko tuonne lyödä, ja sitä varmaan mietittiin peliaikana, en yhtään epäile, että olisi mietitty, niin se on erittäin mielenkiintoinen muunnelma, koska nyt tässä on tulossa ehkä lähti D6, sitten on tulossa kellyä H3, ja musta valkea ei voi lyödä G4 ja näin, niin pitäisi tähän, niin valkeilla on tämä F4, mutta tämä näyttää kyllä aika villiltä ja hurjalta tämä peli, ja tässä voi musta pelata, toi lähti save-sakki kyllä, kieltämättä tuntuu aika mukavalta, mutta se kannattaa ehkä jopa jättää pelaamatta ehkä. Ja tässä voi ehkä lähteä heti pelaamaan tota G5, ja tämä on niin kuin mulle ihan unelmapeli, jos ajattelee mitä mä tykkään tämmöisistä sekavuuksista, niin G5 pelata. Niin. Mutta kyllä tässä pitäisi valkeilla olla selvä etu, mutta tämä on kyllä aika vaarallinen. Tässä on yksi huono siito, ja sitten voi olla, että peli on mennyt tätä musta uhkaa pelata G4 ja tällaisia. Niin tota, nämä on siis valkeen selvä etu, mutta tässä on aika pirullista pelata vielä muutamat siirrot tässä valkeilla. Kunkku F1, siis jos, kun tietokone suosittelee kunkku F1, daami H2 tyyppistä muunnelmaa, niin kuka ihminen lähtisi tällaiseen mielellään tämän tyyppiseen asemiin? Ei varmaan kovin moni. Niin tota, niin, kovin moni ei varmaan lähtisi tällaisiin. Mitäs tässä muuten on, että jos tulee G4, niin, niin jos sitten tulee varmaan torni E3, vai tuleeko? Niin ei kun lähti F4 vaan, joo, okei, nyt ei ole mitään shakkeja eikä sellaisia, niin. Joo, niin, niin, taas kyllä aika hurja, tässä oli tämmöinen pitkä kuin muunnelma, joka mä laskin, joka ei yhtään relevantti, koska tämä lähtisakki tuskin on edes paras siito, mutta tässä on sitten aika hurja, on tämä ratsu H5 tai G5 ideat, eli jos tulee G5 ja sitten ratsu H5, niin valkeen selvä etu, mutta siinä on just se, että mitä sitten ratsu H5, lähetti E1, sitten G5, G4, ratsu tänne. Siis tämä torni G3 ja musta on valkeen selvä etu, niin aika hurjia muunnelmia kaiken kaikkiaan. Tässä pitäisi lyödä se pois ja sitten saada se shakkien jälkeen takaisin, mutta sekin on aika huono. Ja tämä ratsushakki sitten pelataan vaan näin ja lyödään ja
sitten tässä on aika mielenkiintoisia, koska tässä pitää olla valkeen tosi tarkkaa. Eli lähetti H5 tarkkaa. Kunkku D7 tarkkaa. D-lyö E6 tarkka. Kunkku C7 tarkka. Ratsu B5 shakki tarkka. Eli tässä pitää lähteä pois tuosta, ettei daami pääse liian hyvin tota, ja tornit tuonne hollinnella kaikkialle. Niin tota, sitten lähetti saada kehitettyä ja otettu H8 sinne suut uhkaukseen. Ja tässä on sitten valkeilla selvä etu. Noin 15 etu eteenpäin. Tämä ei ehkä ole ihan ihmisen kapasiteetissa, mutta tässä jotenkin olisi sellainen tunnelma, että tässä voisi olla aika hyvä hyökkäys, mutta ei tässä vaan ole. Ja sitten kun tässä on sotilaita niin paljon, niin tässä on kuitenkin noin raskaat jäljellä, niin tässä ei nyt voi sille ajatella, että mennään kivasti loppupeliin ja sitten se on mustalle hyvä, vaan tässä on valkeen vielä, tämä mustan kunkku on vielä aika isossa ongelmissa. No, ehkä me mennään pelin jatkoon. Eli tässä ei tullut tuota ratsulyö E5, joka on kyllä kieltämättä aika kiinnostava, vaan tuli G-lyö H3. Ja nythän tätä ei voi lyödä tuota ratsua, koska sitten täältä tulee lyönti tänne, ja jos sitä lyö, niin täällä on shakkimatti. Pum, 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 pum. Muun muassa näin, siinä on joku muukin matti, mutta on jotenkin aika hauska, hassu hauska matti tää. Mutta sen sijaan tässä olisi voinut ehkä pelata valkea jopa siirron G4. Mähän tykkään näistä G4-osista, mutta tässä on tavallaan ideana, että mennään tuosta pois. Ja toi mustan H-sotilassa on hyvä tae sille, että musta ei tule hyökkää tuolta H-linjaa pitkin, kun siinä on oma sotilas tiellä. Mutta tuli ihan hyvä siitä G3, ei siinä mitään. No nyt sitten ehkä olisi kannattanut lyödä kerran tonne ja sitten pelaa daami pois ja sen jälkeen niin kun valkea tulee tuolta kuningatar puolelta aika nopsaa ja musta saa olla aika tarkkana siitä. Mutta toi F4 ehkä, no kyllä kai se ihan hyvä, mutta tässä nyt on vaarana, että jos tää C5 toimii. Tosin sen, kun mä yritin saada sitä toimimaan, niin mä totesin, että se ei kyllä varmaan toimi. Mutta tämähän on semmoinen siitä, mitä yrittää saada toimimaan, koska se avaa tuon keskusta ja saadaan ehkä valkea kunkkuun vastaan hyökkäystä. Mutta tässä on tämä tarkat muunnelmat on tällaiset, että pitikö tässä vielä, no, lyödään pois, daami voi tulla shakkaamaan ja tämä on niinku yllättävän kiikunkaa kuin tämä asema. Koska torni H6 jälkeen, niin daamilla on tosi vähän ruutuja ja daami C6 jälkeen tässä on tosi vähän valkeillakaan hyviä siitoja. Ja valkeen pitää pelata lähetti. No voisi pelata lähetti F3kin, mutta jopa jotain tällaista. Niin kyllä tässä valkeilla on tosi iso etu, mutta ne on vähän tosi vaarallisia monemmin ehkä molemmille. Tuo kuitenkin tuo matti aina tuolla G2. Niin joo, tässä oli. Mutta tässä olisi ehkä pitänyt sen sijaan niin F4 jälkeen pelata vaan sitten mustan ratsu H6 ja kehittää se. Ja sitten katsoa, miten peli etenee. Mutta tämmöiset niinku sotilaan siirto on silleen vähän vaarallista, koska nyt on jää tuohon koko peliajaksi ja sitä ei enää voi undoatakaan, eli ottaa takaisin sitä siirtoa. Ja nyt tuli sitten tämä C5 ja nyt valkea sulkee. Tässä on selvästi, että valkea tulee tuolta kuningatar puolelta ja musta yrittää tulla kuningaspuolelta, mutta ongelmana kuningaspuolella hyökkäyksellä on se, että ei sieltä niin vaan tulla. Mutta tota, tässä olisi voinut ehkä nyt yrittää jotenkin uudelleen organisoida tätä peliä ja yrittää ehkä tuoda jopa lähettiin tänne H6, ehkä ratsua F5, tätä kautta ehkä. Ja on tässä, niinku, tässä kuitenkin, on tässä kyllä etua valkeilla, mutta ei tämä nyt vielä ihan selvä, mutta tässä musta nyt jotenkin jäi vaan paikalle makaamaan ja se vaan nyt ei oikein toimi. Tässä on kyllä aikaa tavallaan tehdä esimerkiksi tällaisia ideoita, että lähetti tuonne F8, ratsu sitten taas tuonne E7 ja lähetti sitten ehkä tuonne H6 ja tällaisia. Tässä on kyllä mahdollisuutta vähän niin kuin pelailla näitä, mutta nyt tässä musta tyytyy odottelee vaan ja nyt se musta vetäisi vielä tuommoiseen, vaikka tämä ei välttämättä olisi huono siitä, mutta tämä on nyt esimerkki siitä, että tämä ei vaan voi toimia. Eli musta sitten vielä lukitsi tämän kuningaspuolen täältä, joka tarkoittaa, että mustan hyökkäys sieltä on todella paljon hitaampaa kuin hitaampaa. Tässä valkea kyllä pelasi ihan loogisesti B5, mutta tässä voisi ehkä jopa vaan valmistellakin sitä, että pelaisi niin kuin A4 ensin ja sitten B5 sen jälkeen, mutta ja nyt olisi varmaan pitänyt kunkkuun viedä vähän pois ja sitten yrittää saada tuo kasirivi putsattua silleen, että siellä jos yhtään ratsuu enää, niin sitten voisi saada torneja sitten B-linjalla sitten, kun valkea alkaa sieltä tulla tai jotain, mutta tämä lähti D8, niin
Tämä ei vaan oikein toimi. Tässäkään ei ole mikään kiire mun mielestä lyödä, mutta ei tämäkään nyt huono ole. Elikkä nyt on tuossa lähetti A6 ja valkea musta on aikalaisissa isoissa ongelmissa. Ja musta yrittää hakkita vastapeliä kunkkupuolella, mutta valitettavasti siellä ei sitä ole. Ja ratsu E2 toki senkin voi pelata, mutta voitaisiin tulla suoraankin torin B8 tai jotain. Mutta kyllä tämä on ihan hyvä. Musta ainoa idea oli tämä G5, mutta vaikka mä niin G5 tykkään, niin tässä ollaan kyllä pahasti myöhässä. Ja torni vaan B8 ja lyönti. Lähetillä lyönti jopa tornillakin olisi olla ehkä mahdollinen, mutta lähetilyönti ihan hyvä. Ja torni vaan A8 ja täältä tullaan. Tässä niinku valkeilla on niinku aivan ylivoimainen ote, koska mustan hyökkäys ei kuitenkaan etene oikeastaan ollenkaan. No, dami D2, tämmönen varovainen. Ja pikkuhiljalla otetaan vielä toi, pidetään huolta tuosta mustan parhaasta tai valkeen mielestä mustan mieluisimmasta nappulasta eli sotilaasta. Mennään sen eteen sitten tuohon tunkemaan. Ja valkeen tulee vaan tornilla täältä, toisella tornilla. Ja musta yrittää tuolla hyökkäystä, mutta tässä olisi tämmönen aika lailla tämmönen niinku tyrmäys siitä ollut tää ratsu G1. Koska sen jälkeen uhkaa tää lähetti E2 ja siinä kun on mitään mustalla. Mustalla ei ole mitään sen jälkeen. Tämä on ollut niin selvä, mutta ei tääkään huono dami. E3 ottaa tuot ruutuja ja ongelma vaan, että mustan peli ei täällä nyt edisty. Sitten tuli tää lähetti E2 ja dami ei vähän niin kiinni ja sitten se lyötiin. Ja nyt tää vaan valkeita ihan tyylikkäästi lopettaa. Tosin tässäkin voisi halutessaan lyödä tuonne D5 ja näin. Mutta voittaa sitten pelejä tällä C6-idealla, mutta ei vetänyt. Tämä on ihan kiva tämä ratsu B5-idea tuossa D6 ja ehkä jossain muun myös jopa C7-kaankin. Niin lyötiin pois ja C6 vaan nyt voittaa. Täältä tulee sitten kivasti tämmöinen kiva pikku shakkimatti. Eli nyt tuli luovutus ja syynä se, jos sen syö, niin daami syö. Hieno esitys Harry Mansnerilta ja tässä mustalla oikeastaan tämän avauksen jälkeen, niin se tämä ehkä lähti täältä G4 vähän virheet ja näin, mutta sitten tavallaan kun tämä sulkeutui tämä asema, niin se auttoi sitten sen valkeelle selvän edun, asemallisen edun, ja se ei sitten musta päässyt oikein koskaan pelin mukaan. Että tämä sitten ensi kerralla suosittelee, että lyödään ratsulla, ja sen jälkeen peli on ihan vielä uusi ja auki. Jees, kiitos tästä Suomi-keskiviikon seuraamisesta, ja ensi keskiviikkona katsotaan taas jotain muita pelejä. Tässä on vappu, niin hyvää vappua vaan kaikille. Ja näin, niin ei muuta kuin pelatkaapa shakkiin ja pelatkaapa hyvin. Jes, kiitos tästä ja moi moi!